Rokua, virkistys, metsä. Tulen teko, kielletty, metsä, palo, varoituksen aikana. Terve tuloa Saarisen polulle. Polku kiertää järven ympäri ja sen varrella on tunnelmallisia kuvia sekä niihin liittyviä haikurunoja. Kuvien ja haikurunojen takana ovat taidokkaat nuoret, Oulun kaupungin nuoret, nuorten työpajoilta. Toivotamme mukavia hetkiä luonnon helmassa. Metsähallitus, Oulu, nuorten työpajat. Saarinen. Rokuan kirkas vetiset lammet ja järvet. Suuri osa Rokuan alueen vesistä on karuja, vähän ravinteisia ja erittäin kirkas vetisiä lampia ja pikkujärviä, jotka ovat syntyneet suppien pohjalle. Useimmista niistä ei lähde puroa tai jokea, vaan vesi niihin tulee pääosin pohjavetenä ja osin läheltä valuvana sadevetenä. Suppajärviä Rokualla ovat esimerkiksi Saarinen, Salminen, Hätäjärvi ja Pitkäjärvi. Alueella on myös joitain luontaisesti runsas ravinteisia järviä. Rokuan vaaran pohjoisosassa on tällaisten järvien muodostama pienten purojen yhdistämä ketju, johon kuuluvat muun muassa Syväjärvi, Lianjärvi, Tulijärvi ja Kirvesjärvi. Rokuan karujen vesien rannoilla elää lajeja vain vähän. Monet suppalammet ovat äkkisyviä, joten vedestä ruokansa hankkivan on osattava sukeltaa. Lammilla menestyvät vesilinnut ovatkin koko sukeltajia, kuten kuikka ja kaakkuri. Vesikasveja on vähän, samoin hyönteisiä ja äyriäisiä. Karussa pikkulammessa ahven saattaa olla ainut kalalaji. Hemottele jalkojasi. Jalkojen hyvinvointi on olennainen osa koko kehon hyvinvointia, joten pysähdy retkelläsi hellimään jalkojasi hetkeksi. Riisu kengät ja kävele paljain jaloin järven rantaan. Paljas jalkakävely aktivoi koko kehoa ja tuo sinut lähemmäksi luontoa. Astu sitten rantaveteen jalkojen huljuttelu kylmässä vedessä virkistää mieltä ja lisää veden kiertoa. Tämän jälkeen kuivaa ja lämmittele jalat. On kuin saisit aivan uudet jalat. Kauniina kesäpäivänä kannattaa kohottaa jalat ylös ja ihailla samalla taivaalla lipuvia pilviä. Talvella voit nostaa jalat ylös lämpimän kodan suojissa. Tämä elvyttää veren kiertoa sekä helpottaa
väsyneitä jalkoja ja turvotusta. Pyörittele ja taivuta nilkkoja eri suuntiin ja liikuta varpaita. Hengittele samalla syvään, jolloin sekä mieli että keho rauhoittuvat. Metsähallitus, Rokua kansallispuisto, Geopark Rokua Finland, Unesok, maaseutu 2020, Euroopan maaseudun kehittäminen maatalousrahasto, Eurooppa investoi maaseutu elämän, elinkeino ja liikenne ja ympäristökeskus. Kuikka. Joo. Saarinen. Monikäyttöura. Keisarin kierros 20. 3,5 Kilvesjärvi. 5,0 Rokua Health. Ja SPA. 20 Keisarin kierros. Rokuan hovi. 32 Syvyyden kaivo. 2,0. Rokuan hovi 4,1. Täällä oli Saarisen retkikohde. Täällä varmaan huomaat. Joo. Talvi tulevi, kylmä kangistaa kovin, pue yllesi. Kyllä.